Oli kerran pieni myyrä, nimeltään Mikael, joka asui metsän reunalla sijaitsevassa kolossaan. Mikael oli utelias ja seikkailunhaluinen olento, joka haaveili löytävänsä suuren aarteen. Mikael kuuli huhuja maagisesta aarteesta, jota kukaan ei ollut vielä löytänyt. Tämä aarre oli kuulman mukaan kaikista suurin ja arvokkain, ja Mikael päätti lähteä etsimään sitä. Hän kysyi neuvoa viisaalta pöllöltä, joka asui korkealla puunlatvassa. Pöllö kertoi, että suurin aarre ei välttämättä ole fyysinen esine, vaan se saattaa olla piilotettuna syvällä jokaisen olennon sisimmässä. Mikael matkasi ympäri metsää, etsien aarretta maasta ja puista, mutta turhaan. Hän tapasi iloisen oravan, joka opetti hänelle ilon ja nautinnon löytämisen pienistä asioista, mutta se ei ollut se suuri aarre, mitä Mikael etsi. Matkallaan Mikael kohtasi myös vanhan kilpikonnan, joka puhui viisautta ja elämänkokemusta. Kilpikonna opetti Mikaelille arvokkaista asioista elämässä, mutta se ei ollut se suuri aarre, jota hän tavoitteli. Lopulta, väsyneenä etsinnöistään, Mikael palasi kotiinsa tyhjin käsin. Mutta juuri kun hän oli luopumassa toivosta, hän ymmärsi, että suurin aarre oli ollut hänen matkallaan koko ajan. Aarre oli oppi siitä, että aito aarre ei ole aina ulkoisissa asioissa, vaan se löytyy sisältä, sydämen rikkauksina, kuten ystävyytenä, viisautena ja ilona. Mikael oppi arvostamaan hetkiä, oppimaan uutta ja rakastamaan ympärillään olevia asioita. Vaikka Mikael ei löytänyt fyysistä aarretta, hän oli löytänyt jotain paljon arvokkaampaa, sisäisen aarteen, joka teki hänet rikkaaksi henkisesti ja auttoi häntä kasvamaan viisaammaksi olennoksi. Toivottavasti tämä tarina inspiroi. Jos kaipaat lisää tarinoita tai muita seikkailuja, kerro vain.